Fitsa on vuonna 2021 perustettu yritys, joka tekee tämmösiä pizza-automaatteja. Näitä pizzoja on monet käynyt jo maistelmassa ennen mua, esimerkiksi kuuluisa ja komea Paulin pelivideot, mutta totta kai teidän pitää kuulla meikäläisenkin mielipide tästä pizzasta, joten let's mennään. Huhhuh, vittu mikä perse. Onks tää nyt fressun mielestä? Hyvää huomenta kaikille, kello on ATM, nyt tarkenna siihen. Okei, anyways, kello on kaksi aamulla. Pirkkalaan on avattu semmonen 24H pizza-automaatti, mikä tekee sulle pizza, niin me ollaan menossa testaan sitä nytte. Täällä on ihan helvetin kylmä. No ei oikeesti, täällä on nyt pakkasta, täällä on joku 0 astetta, -1. Eihän se nyt sinänsä oo kylmä, me ollaan varustauduttu tähän hommaan. Tiedättekö sen ohjelman, missä oli se, ne kaksi rottaa, ne oli jotain tiedemiehiä, toinen oli vitun älykäs tyyli ja toinen oli vitun tyyli. Niin eikö toi ole se rotta? Mikä ikinä sen nimi olikaan? Balls. I love balls. Täytyy kyllä oikeesti sanoa, että nää niinku talviöt on Suomessa ihan mukavia. Ei täällä ole vittu ketään. Täällä on ihan hiljaista. Kuunnelkaa. Ja täällä kuuluu vaan tuulia, joku random autohumina tai jotain. No niin pojat, kattokaas. Siinä se nyt on. Siinä se on se vitun pizza-automaatti. Mennään tekemään meidän tilaukset. Huhhuh, ei ollut skämmua. Vähän pelotti, että ei täällä oikeesti oo mitään, mutta kyllähän se sitten oli tässä. Oi siitä Snapchat My Story. Siinä on mälliä. Älkää siitä huolestuko. Okei, tää rupee lämpiä, mä kuulen se heti. Mut täällä oli vittu ihan vitun vammaset niinku vaihtoehdot oikeesti. Näette, mä linkkaan näiden nettisivun alas. Mutta näette sen. Mä mietin, että mä voisin ottaa ton chickenin, mut katsotaas mitä muuta. Mozzarella juusto, kylmä savu kirjolohi kuulostaa kyllä kanssa ihan vitun hyvältä. Mikä on teidän lempi niinku pizzatäytteet? Koska itse sanoisin kyllä, että jos mä saan valita sen pizzan, niin se on kana, pekoni, sipuli. Kylmä savu kirjolohi vai broileri? No tässä on pekonia kyllä, tässä on pekonia, me otetaan vittu tää. Noniin, sitten totta kai me otetaan se lämpimänä. Eli tässä siis nyt on ihmeellistä se, että jos mä tilaan mun pizzeriasta, Finn asiakaskoodilla saat 9 ostetun pizzan jälkeen seuraavan ilmaiseksi. Ei kiinnosta. Pizzasi valmistetaan. Laitetaan sähköpostiin kuitti vittu. No niin, se menee sit verotukseen. Vähennetään se verotuksesta, mutta tosiaan tässä on tää. Mä nyt jännityksellä odotan, että miten tää vertaa niinku mun lähikebulaan. Että näähän on käytännössä vaan pakastepizzoja, mitkä tää kone lämmittää, tai sit sä voit mennä himaan lämmittää ne. Mun lähikebulassa pizza maksaa vähemmän. Se on 11,40 kotiin kuljetettuna. Niin sen verrattuna tähän on vähän paska, kun tää maksoi niinku enemmän. Ei mitään hajoa, voiko tää olla yhtä hyvä. Ei vitussa, jos on niinku pakastepizzaa, mutta me testataan sitä. On se vittu eeppinen. Siinä on kato tommonen progress barki. Laatikot voivat olla kuumia. Ei mitä. Siis väität sä, että uunista just tullut pizza olis kuuma? Mitä helee? Mutta joo, mulla on vähän, kun tässähän ei saa yhtä hyvin valita noita täytteitä, ja sit nää on niinku vaan pakastepizzoja, niin mä oletan, että on paskempaa kuin mun lähikebula. Todennäköisesti mä tilaan vieläkin mun lähikebulasta toimitettuna nämä pizzat, mut siis ainoa iso plussa tässä oli se, että mä saan tän pizzan nopeammin, jos mä kävelen tänne, kuin jos mä tilaan sieltä kebulasta, koska niillä kestää vittu ikuisuus. Ja sit se, että on aina auki. Tää ei oo ikinä kiinni. Se pitää ääniä. Se on varmaan kohta valmis se pizza. Ei ollut vielä. Nytte. Ota pizza jakeluautomaatista. Oh, tää on kuumaa. Tää on, kuka olisi olettanut. Me istahdetaan nyt tähän ja me unboxataan tää pizza. Katotaas. Haju 5/5. Täällä on tosiaan taas kiertoilma uunissa voinut myös tehdä. Ai helvetti, näettekö te tän? Näettekö te teidän silmillä saman minkä mä näen? Tää on kyllä vitun primulan näkönen. On kyllä rapeet reunat. Menee verovähennykseen tämäkin pizza. Kyllä herra verottaja, tämä pizza oli täysin tarpeellinen yritystoimintaan. Tää oikeestaan tuoksuu siltä, että tää saattaa olla parempaa kuin se mun lähikebulan pizza. Tossa nyt ei oo vittu mitään täytettä. Vähän pieni tää kyllä on. Okei, vittu tää pohja on hyvä. Joo. Veru mun sanani tää. Ehkä tää on sen arvonen, että tää maksaa pari euroa enemmän kuin se mun lähikebulan pizza. Tää on vittu hyvää. Ketään silti väittää, että osaisin itse tehdä paremman pizza. Taas tosta vähän täytteitä. Siinä on nyt sitä pekonia, kanaa ja sipulia. Tulispa tää valmiiksi palasissa.
ei se haittaa. Ei se haittaa. Tässä on jotain ihme vitun BBQ-soosia tai jotain. Kyllä se taitaa olla BBQ, en ole varma. En kattonut niin tarkkaan, mutta siitä en kyllä kauheasti välitä, mutta kyllä se menee. Kuka olisi uskonut, että pizzassa chicken BBQ on barbecue-kastiketta? Tässä on näitä täytteitä, tässä on pekonia, tässä on kanaa, tässä on juustoa. Nyt testataan. Kyllä tää on ihan selvästi, on oikeeta sipulia. On oikeeta kanaa, on oikeeta pekonia. Hei, mua ei oo kusetettu, ei oo muovia. Säästän loput himaan. Mut vittu siis oikeesti. Tää on yllättävän fresh siis. Mä tiedän vittu mitä helvettiä siis. Mä olisin kelannut, että jos se on pakastepizza, niinku, että se tulee maistuun pakastepizzalta. Että se on semmonen joku ristorante tiede. Se on vähän parempi pakastepizza, mut tää on ihan vitun hyvää. Kertokaa kommenteissa, onko teidän mielestä vörtti tämmönen. Tää oli siis joku 14 euroa, josta ne ois ottanut himaan. Tai olisi ollut ehkä 11 ja niin kuin lämmittänyt himassa. Mut sit se ei ainakaan olisi yhtä hyvää. Niin kuin pohja on ihan täydellinen. Mä annan tälle arvosanaksi 5/5 oikeesti. Okei, 4.5/5 ehkä vähän liikaa maksaa. Jos tää olisi vaikka 10, niin sit tää olisi ehdottomasti 5/5. Tulee vähän, kun tää on pienempi kuitenkin kuin se lähikebulan pizza. Mut tässä on sit enemmän täytteitä. Ja tää on niin kuin vähintään yhtä hyvää. Et pizza on kyllä vähän semmonen juttu, niin kuin joku seksi, että harvoin on huonoa pizzaa. Että se on vähintään ihan ok. Mä muistan, että mä oon kyllä syönyt paskaa pizzaa joskus siis Iittalan Shelliltä. Ostin sen pizzan, mikä oli ihan täysin vittu rasvassa. Se oli maailman rasvasin asia, niin kuin, en mä tiedä, jonkun vittu gamerin jälkeen. Jonkun vittu Minecraft Roblox gamerin jälkeen oli vittu rasvasin asia. Täällä on ihan pimeetä, täällä ei näe mitään. Iltapusut. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää. Lisää videoita on tulossa ja meitsi menee nauttimaan pizzasta. Okay, itse asiassa mä kusetin teitä yksi juttu vielä, okei? Tietenkin mä tein sen Wuffelipuffelin kanssa sen videon. Sit siihen tuli ihan vitusti väkeä kommentoimaan silleen, että tai no ei nyt ehkä siihen, mut jonkin TikTokkeihin, mitkä siihen liittyy jne. Et vittu, unsub jusu oikeesti vittu. Lähti tälle Deata-linjalle, mut mä kuitenkin sain siitä videosta enemmän tilaajia, kun niin kuin mitä mä menetin, että varmaan joku 20 unsubas, kuitenkin jotain semmoista, niin silloin silleen mitään merkitystä, mutta mä oon ihan varma, että ne äijät, ne on kattanut meitsiä vittu täydessä meikissä ja asustuksessa ja niitä on vähän panettanut. Ne on kattonut, että toihan on oikeesti aika bätäng toi vitun äijä. Ne on salaa vähän homoja, sen takia ne ei uskalla katsella tommosia videoita, mutta meitsistä ei oo tulos Deataa, ei oo Deata Transformation oikeesti tällä kanavalla, että videot jatkuu samalla tavalla kuin ne on jatkunut ennenkin. Tää ei ollut edes eka kerta kun mut meikataan, että me kuvattiin Alisankaa vittu varmaan 5 vuotta sitten semmonen video, missä se meikkaa, mut et tää oli vaan pyrosinikal moment. Tää oli vaan pyrosinikal cosplay oikeesti. Ei oo yhtään homoa. Ei vittu. Ei rupes vittu jöpöttää.